Sähköauto-uutisista terve. Tänään tulee taas Tesla-aiheisia uutisia ja spekulaatioita. Siellä on nyt ehkä suuntaus vähän muuttunut ja sitten pari tuoteuutuutta Kialta tulossa tässä lähiviikkojen aikana, niin katsotaan vähän niitäkin. Ja tähän väliin, ennen kuin lähdetään varsinaisten uutisten pariin, niin kerrottakoon, että jatkossa nämä videot tulee tekstitettynä suomeksi, mutta myös monilla muillakin kielillä, ainakin ruotsi, englanti, japani, saksa ja näin poispäin. Ja jos on kielitoiveita, niin voi laittaa. YouTube osaa nämä tekstittää nykyään automaattisesti ja myöskin kääntää, niin se avaa tämmöisen mahiksen tehdä näitä videoita. Mutta lähdetään sitten tähän päivän aiheisiin, varsinaisiin aiheisiin. Ja muistakaa tilata kanava, jos ette ole vielä tilannut. Eli aloitetaan nyt. Mä otin tämän nyt tästä X:stä sen takia, että jotkut on sitä mieltä, että lähteeni ovat Tesla-vihamielisiä, mutta tämä Xavier Merritthän nyt on ehkä isoin Tesla-twiittaaja tuolla X:ssä. Hän kertoo, että BP, eli öljyjätti British Petroleum, olisi kiinnostunut ostamaan Teslan Supercharger-latausverkoston, mutta mennään tähän oikeaan lähteeseen, johon tämä Merrickkin viittasi tässä. Eli BP on ilmoittanut, että se aikoo käyttää miljardin dollaria sähköautojen latausverkon kehittämiseen vuoteen 2030 mennessä, ja puolet tästä miljardista käytetään seuraavan parin vuoden aikana, eli 500 miljoonaa olisi nyt tässä seuraavan muutaman vuoden aikana menossa latausverkoston kehittämiseen. Ja no tuossa näkyykin 250 kilowattia, mutta mennään siihen vielä myöhemmin. Mutta siellä ollaan julkisesti sanottu, että he tarvitsevat tiloja, tontteja ja myöskin henkilökuntaa. Ja siellä on niin kuin ilmoitus, että jos teillä on tällaista tarjolla, niin pistäkää vaan puhelinsoittoa. Ja tämähän nyt tulee tämä ilmoitus tuskin sattumalta tähän samaan aikaan, kun Tesla irtisanoo sieltä koko Supercharging-tiimin siellä Pohjois-Amerikassa, että eiköhän se Teslan Supercharging-tiimistä täältä BP:ltä löydy sitten hommia. Ja siellähän on semmoinen tilanne, että Tesla on ollut kilpailijoitaan parempi näissä Supercharger-verkostossa, että he ovat pystyneet nopeammin ja halvemmalla pystyttämään sen latausverkoston, plus että sillä on kaikista korkein asiakastyytyväisyysmittauksien mukaan. Eli Superchargerithan on hyvin helppoja käyttää, koska auto tunnistaa automaattisesti, tai laturi tunnistaa automaattisesti, kenen auto on kyseessä ja velottaa. Eli sen kun pistää piuhan kiinni ja lataus lähtee toimimaan. Eli tämmöinen tilanne siellä. Ja siellä muutamat kommentoivat, että onko katsonut sen videon, missä kerrotaan, että miksi näitä irtisanomisia on tullut. Eli siinä nyt oli lähinnä pointti, että Supercharger-verkosto on valmis, että se on vaan projekti, että totta kai projektin ihmiset irtisanotaan. No, en väitä, että mä oon asiantuntevampi kuin Sandy Munro, mutta eihän tämä latausverkosto nyt valmis ole niin, että sä vaan monistat niitä samoja pömpeleitä, kun kiinalaisilla on jo paljon tehokkaampia latureita tuolla tulossa, ja että eihän tämä 250 kilowattia enää ole mikään huippusuoritus. Toki latausverkosto on toimiva, mutta kyllähän sitä nyt pitää kehittää eteenpäin, että tuskin Teslakaan siihen 400 voltin järjestelmään jää. Mutta tästä mennäänkin näihin spekulaatioihin, eli täällähän nyt on vähän tämmöistä ilmoilla, että ehkä Elon Muskin kiinnostus sähköautobisnestä niin kuin itsessään kohtaa on vähentynyt, eli tällä hetkellä vahvasti puheet on siellä tekoälyssä ja autonomisessa ajamisessa ja robotaksissa. Ja siellähän on nyt semmoinen tilanne, että myöskin Kiinassa 80% Supercharging-tiimistä on saanut kenkää. Eli siellä on ainoastaan muutamia ihmisiä, jotka
on siellä niin kuin huoltopuolella niin enää töissä Kiinan päässäkään. Et jotain on selvästi Supercharging-tiimissä tapahtumassa ja veikkaisin, että näiden, kun ajatellaan nyt, että kahdessa isoimmassa markkinassa, Jenkeissä ja Kiinassa on Supercharger-tiimit saanut kenkää, niin varmaan vähän alkaa luulisin, jo ainakin itse jos olisin Euroopan Supercharging-tiimissä töissä, niin alkaisi ehkä vähän jo puntti tutisemaan, kun tilanne on tämmöinen. Täällä on muuten myös semmoinen, että tieto, että Kiinan Teslan Design Studio on myöskin saanut kenkää tässä pitkin tätä vuotta. Eli nyt vaikuttaa hyvin pitkälti siltä, että mitään uutta esimerkiksi Kiina-spesifistä automallia Teslalta ei ole tulossa. No täällä spekuloidaan myös, että uusi Model Y on valmis, tai done, se on ehkä vähän tämmöinen, niin kuin, miten se nyt ottaa, että done, että ei sitä tulekaan, mutta oletan, että tässä tarkoittaa sitä, että se on valmis. Ja ilmeisesti tämä oli sitten heidän ainoa projekti, tämä Model Y-päivitys, ja sitten he saivat myöskin kenkää. Mutta tämä on luultavasti nyt sitten se syy, miksi Teslalla tai Elon Muskilla vaikuttaisi kiinnostus olevan nyt jossain vähän muualla kuin latureissa ja sähköautoissa. Se on tämä robotaksi, eli siellä nyt on sitten se, että Kiinan kommunistinen puoli on nyt ehkä Tesla-myönteisin, voi sanoa valtio maailmassa, että siellä on huomattavasti enemmän vastustusta Saksassa ja Ruotsissa ja myöskin Jenkeissä niin Teslalle, mutta Kiinan kommunistinen puolue tykkää ja ehkä Kiina on sitten eka paikka, jossa tämä FSD ja robotaksi sitten lähtevät toimintaan ja se nyt on varmaan siinä mielessä loogista, että kyseessä on iso markkina. Tällaiset Tesla-aiheiset jutut. Katsotaan sitten seuraavaksi vielä Kia-asiat. Sieltä on tulossa EV6, joka julkistattaneen tässä parin viikon päästä. Siitä on nyt jotain tämmöisiä teaserikuvia julkistettu ja tässä on nyt vähän spekulaatiota, että mitä se, ja niille, jotka vaan katsoo tätä videota, niin sanottakoon, että se näyttää aika paljon pienemmältä EV9. Ja tässä nyt spekuloidaan, että sekin tulee olemaan sitten 800 voltin järjestelmällä ja se hinnat alkaen malli olisi 58 kilowattitunnin akulla samalla, joka on takavetosessa EV6 ja Ioniq 5 ja sitten se kalliimpi pitkän toimintamatkan malli olisi sitten 84 kilowattitunnin akulla. Ja myynti alkaa myöhemmin tänä vuonna, sanoo Kia. Täällä nyt sitten spekuloidaan, että hinta olisi 30 tonnista ylöspäin. Nämä nyt on sitten jenkkien hintoja, että en tiedä sitten miten se kääntyy euroiksi Suomessa tai muualla Euroopassa. Mutta sitten toinen on, että EV6 on tullut tämmöisiä teaserikuvia. EV6 myynti on hidastunut siellä kotimarkkinassa ja muuallakin. Ja siitä on nyt sitten ilmeisesti julkistus ensi viikolla tämä päivitetty tai facelift-malli. Mutta tämmöisiä pikkusia teaserikuvia sieltä tuli. En nyt niin hyvin EV6 muista, että miltä se näyttää, mutta muistelisin, että ainakaan nuo ajovalot ei näyttänyt ihan tollaselta, että toi on nyt vähän tommonen kolmion mallinen toi ajovalo tuossa kuvassa. Tämmöiset uutiset tähän perjantaihin. Kiitos, että katselit videon ja me nähdään jälleen pian. Moikka!